Niemelä. Tuu kulmaan Vuorioainen kiinteleillään, onnistuu kuitenkin pelaamaan rännin kautta Saarelle. Saari, Andersson takaisin Saarelle. Saari, Andersson maali kulmalla, neljä läpi jälleen haetaan syöttöä Niemelälle. Tähän pääsee TPS väliin, Veeti Vuorio ei vaan pääse purkamaan. Eronen. Tuus onnistuu pitämään kiekko edelle 54 sekuntia, Tepsillä vielä alivoima-aika jäljellä, Vainio laukaus lähtee ja siellä menee. Sinnehän se menee. Kauhea lihamuuri läpi veeti Vainio, rannilaukaus painuu verkkoon ja näin Blues johtaa 0-2. 15.42 avauserää pelattuna. Ja ylivoimamaali. Maalitekijänä oli veeti Vainio. Ja tämä oli Vainiolle tämän playoff-kevään toinen maali. Virtanen aloituksen TPS:n puolelta ja hän saa vastaansa Suomella. Suomella tulee ja Rantanen tekee maaliin! Sieltä se tulee! Ja kun tuossa toisen lopuksi puhuttiin, niin kukapa sieltä esiin nouseekaan kuin Mikko Rantanen. Aivan yllättäen Rantanen ajaa maalille. Ja siellä on ensimmäinen maali Tepsille tähän otteluun. 2.20 pelattuna ja hunajata soi. Rantanen iskee etukulmasta ja yllättää koko Blues-paketin. Ei Rantanen näköjään paljoa tilaa tarvitse, niin sitten alkaa tapahtumaan. Katsotaan vielä hidastuksen, Rantanen pääsee iskemään kiekon menetyksestä ja rokottaa kyllä aika rankasti. Kyllä. No Mikko ei suoranaisesti riistä kiekkoa, että plussipakilta kiekko karkaa. Suoranaisesti niin kuin hyvä syöttö Rantaselle maalin kulmalle. Keskitalo, Eronen. Virtanen onnistuu pelaamaan Lindstenille. Lindsten ei pääse kuitenkaan Vainosta kunnolla ohi. Virtanen, Lindsten, nyt on paikka! Ja siellä on! Jasper Lindstenin rannelaukaus räväyttää tämän pelin tasoihin! Ei ole kauan enää kellossa jäljellä, vähän reilut 2 minuuttia ja tämä kiekko tietää paikkansa. Jasper Lindsten pääsee aivan yksin B-pisteen yläkaarelle ja hän sytyttää viimeistään tämän mustavalkoisen yleisön liekkeihin. Lindstenin rannelaukaus aivan yläpesään, Virtasen loistava tarjoilu ja takaa ylänurkka helisee. Kyllä nyt tekee hyvää ja oikein koko rahan edestä. 17.42, siihen aikaan halvaantuva Turku Hallin digitaalit. Ja maalintekijänä Jasper Lindsten. Virtanen teki erittäin hyvän työn tuossa kiekottomana, luisteli, pääsi luistelemaan puolustuslinja selustaa ja Lindsten sai sinne syötettyä. Sen jälkeen Lindsten voittaa tässä oman kiekottoman kamppailun. Ja joo, on kyllä upea viimeistely, kyllä. Mihinkään pääse. Näin Blues sen nappaa, 40 sekuntia. Avaus menee aivan pieleen. Siihen pääsee Nieminen väliin, Nieminen Karvonen. Karvonen on muutaman kerran yrittänyt peipata itse vetopaikkaa. Tälläkään kertaa valitettavasti Karvonen ei onnistu. Tilaa siellä olisi ollut, mutta yksi mies olisi vielä pitänyt pystyä ohittamaan. Karlsson. Saari vie häneltä kiekko, mutta Virtanen pelaa nyt rauhassa Bergerille. Berger Virtasen kautta oikea laitaan. Rantanen. Virtanen löytää Bergerin. Berger heittää maalin, putoo! Ja siellä on Martin Berger! 19.50 on pelattuna ja TPS menee finaaliin! Näin uskaltaa julistaa tässä kohtaa Martin Berger rampu! Ja nyt käy se ikävin mahdollinen, mitä voi käydä. Christopher Hernbergin upea ottelu tänään, mutta nyt lipsahtaa ja todella pahaan paikkaan. Martin Berger maalin tekijänä ja TPS on kuilun partalta noussut tässä pelissä tasoihin. Ja nyt menee ohi Martin Berger eri. Erittäin iso maali Bergeriltä. Se oli Bergerin playoff-kevään ensimmäinen maali ja nyt kyllä kiekko tiesi paikkansa. Ja Blues ymmärrettävästi aika lisää. 10 sekuntia varsinaista peliaikaa. Nyt on kyllä Bluesilla vuori kiivettävänä. Kyllä nyt aloitus näyttelee nyt iso osa, että tossa, että sieltä varmasti lähtee Bluesin pelaajia suoraan pystyy ja Tepsi pitää pystyä nyt merkkaamaan tuossa keskialueella suoraan aloituksesta pelaajia pois. Kyllä. 10 sekuntia TPS:llä aikaa finaalipaikan varmistamiseen. Se tarkoittaa sitä, että Blues lähtee sitten pronssiotteluun. Blues ottaa aloitusvoiton Vainio. Antaa Suomelle kiekolle vielä TPS-alueelle. Ei TPS onnistu purkamaan. Pulkkinen pääseekö vielä vätämään maaliin? Kiekolle maali eteen. Ja ylärimassa käy. Kiekko tulee maali kulmalle. TPS purkaa ja menee jatko. Kyllä mitä tahansa tosiaan voi tapahtua näissä ottelun lopuissa. Mutta lopulta TPS pusertaa voiton kolmannen erän nousullaan. Ja plussi Joonas Niemelästä, joka tällä hetkellä punaviivan päällä makaa, niin
Hänestä näkyy, tässä näkyy molemmat puolet TPS yhtenä kasana oman maalinsa takana juhlimassa varmistutta finaalipaikkaa. Joonas Niemelä murtuu täydellisesti punaviivan tuntumaan. Siinä oli plussilla kyllä melkoinen paikka. Ylärima vielä. Ei sen lähempänä voi enää käydä. Mutta tämä on... Ansaitusti kuitenkin TPS-voittaja menee tästä jatkoon. Mutta jos kahdessa ensimmäisessä erässä tuossa noin toisella erätaolla vähän valiteltiin sitä, että se nyt hirveästi ei ole tapahtunut pelissä, nyt saatiin kyllä tapahtumien roppakaupalla tähän kolmanteen erään. Kyllä. TPS sai niihin hyökkäyksiin suuntaa ja kiekottomat pelaajat aktivoitu ja suunta oli kohti maalia. Tämä ei sit pelillisesti TPS oli selkeästi parempi, mutta mitään ei kuitenkaan saanut helpolla, että sai heti Nenilleen Espoossa silloin sunnuntaina, kun ei pelannut peli loppuun asti, hävisi sen. Tässä pelialoitus, hermostunut startti, se maksaa 2-0 johdon plussille, mutta sieltä silti vaan pystyy kairaa itsensä peliin mukaan ja voittaa tämän vielä. Kyllä. Niin se kasvattaa ja se koulii ja hyvää niin kuin jatkoa ajatellen.